Kuulijat ja kuulijat, mitkä nämä ovat? Ne ovat kaasuhitsaajan lasit ja soveltuvat myös muuhun silmäsuojaukseen. Esimerkiksi verälläkän käyttöön. Tässä on nämä sivut estää, ettei tule mitään lentävää kappaletta tuolta sivulta päin, ja sitten tässä nytten päivänäkö on sitten tämän näköinen, ja sitten kun hitsataan kaasulla, niin pistetään tämä alas noin, ja sitten katsotaan läpitteen. Mutta näille ne ei voi katsoa sitten aurinkon pimennystä. Tämä ei sovellu siihen, se ei ole tarpeeksi tumma siihen. Siinä ei ole sellaista suodatinta, vaan se pitää olla sitten sähköhitsausmaski tai lasi, niin sillä voi katsoa aurinkon pimennystä. Tämä on siitä hyvin turvallinen, että tänne ei sitten pääse mistään sivulta kautta mikään pomppaamalla, mikään metallinsiru ja hitsauspisara. Se hitsauspisara, se on erittäin paha silmälle. Mulla on joskus näin käynyt ja pieni kolo sitten siitä silmään jää, kun se vedetään jollain instrumentilla pois ja silmään jää semmoinen pieni kolo siihen kohtaan, mistä se poistetaan. Hyvin pienikin on semmoinen hyvin hankala. Ja se sitten saattaa osittain kasvaa sitten, en tiedä, niin kuin se kolo pois, mutta voi olla niin, että se kolo jää siihen, mutta yleensä siitä ei mitään haittaa ole, ellei sitten suoraan menee niin suuri pisara, että menisi tuosta mustasta kohtaa silmään. Että ei se ole mukava, jos silmään menee joku metalli, hehkuva metallin palaa, ja sen tähden ne suojaukset on paikalla. Olen kauhulla katsonut, kun joku käyttää rälläkkää ilman mitään silmäsuojauksia. Sieltä voi lentää metallisiruja koska tahansa päin naamaa ja silmään. Ja näkö on semmoinen, että se pitää suojata. Ja siinä on, siis voidaan käyttää semmoista koko kasvomaskia, ettei mene suuhun ja nenän sirut. Tai sitten ainakin silmät suojata, joka tämä soveltuu siihen erittäin hyvin ja muuhunkin sellaiseen työhön. Esimerkiksi kun putsaa noita katon päällä noita vesiränneitä tai kaaveleita, lehtiä ja roskaa pois, niin tämä estää sen, ettei tuuli pyöritä sitä roskaa päin silmiä. Että tämä on siinä mielessä erittäin hyvä. Eipä muuta.